Ota itsellesi miellyttävä asento, maaten tai istuallaan, jossa voit antaa kehon ja mielen levätä hetken aikaa. Tämän harjoituksen aikana voit keskittyä täysin omiin, miellyttäviin kehon ja mielen tuntemuksiin. Ja kaikki ympärillä voi menettää merkityksensä. Ota nyt katseelle kiintopiste siten, että katsot hieman silmien tason yläpuolelle. Pidä katse tuossa kiintopisteessä ja samalla hengitä muutaman kerran syvään sisään ja pitkä, rauhallinen uloshengitys. Syvään sisään ja pitkä, rauhallinen uloshengitys. Kun silmät ovat hyvin väsyneet, ne sulkeutuvat tai voit tietoisesti sulkea ne. Kun silmäsi ovat sulkeutuneet, se on merkki siitä, että kehosi ja mielesi voi aloittaa matkan kohti syvää, palauttavaa lepoa. Nyt pyydän, että aloitat puristamalla vasemman kätesi tiukasti nyrkkiin. Pidä jännitys. Vielä hetken. Ja anna jännityksen laueta. Keskity tuntemaan, kuinka vasen käsi alkaa rentoutua. Tunnet, kuinka veri kiertää miellyttävästi vasemmassa kädessä. Ja tuo rentouden tunne alkaa levitä kaikkialle kehoon. Nyt jännitä oikea kätesi tiukasti nyrkkiin. Pidä jännitys. Vielä hetken. Ja anna jännityksen laueta. Keskity tuntemaan, kuinka lisääntynyt verenkierto hieroo miellyttävästi käden lihaksia. Ja tuo lisääntynyt rentous alkaa levitä vähä vähältä koko kehoon. Samalla myös mielesi rauhoittuu. Ympäristö alkaa menettää merkitystään. Sinulla on nyt lupa keskittyä vain omiin, pieniin, mukaviin muutoksiin kaikkialla kehossa. Jokainen uloshengitys yhä miellyttävämpi, unenkaltainen raukeus. Jokainen uloshengitys miellyttävä lämpimyyden, painavuuden tunne leviää kaikkialle kehoon. Jokainen lihassolu, jokainen hermosolu voi nyt vapautua rasituksista. Ja voit keskittyä omiin, miellyttäviin kehon tuntemuksiin. Kaikki ympärillä voi nyt tulla yhdentekeväksi. On vain miellyttävä, unenkaltainen raukeus, painavuus, lämpimyys. Jokainen uloshengitys yhä raukeampi, yhä miellyttävämpi rentouden tunne. Hetken kuluttua lasken luvut 1 ylöspäin 10. Jokaisella numerolla
voit antaa itsellesi luvan vaipua yhä syvempään, yhä miellyttävämpään unenkaltaiseen lepoon tämän harjoituksen ajaksi. 1. Miellyttävä raukeus, lihasten lämpimyys, painavuus. 2. Jokainen uloshengitys, yhä syvempi rentous. 3. Miellyttävä lämpimyys, lihasten painavuus. 4. Ympäristö voi menettää merkityksensä. Keskityt vain pieniin, mukaviin kehon ja mielen tuntemuksiin. 5. Olet jo puolessa välissä. Kohti yhä syvempää, miellyttävää raukeuden tunnetta. 6. Miellyttävä lämpimyys, painavuus. Ikään kuin vajoaisit höyhenen tavoin yhä alemmaksi, yhä syvempään lepoon. 7. Jokainen uloshengitys, yhä miellyttävämpi, turvallinen raukeus. 8. Miellyttävä lämpimyys, painavuus. 9. Seuraavalla luvulla voit vaipua niin syvään lepoon kuin itse haluat. 10. Voit nyt antaa hetken täydellisesti itsellesi. Voit vaipua niin syvään lepoon kuin itse haluat. Hyvä. Tämän harjoituksen avulla olet antanut kehon ja mielen levätä ja palautua kaikista rasituksista. Olet voinut antaa itsellesi hetken levon. Seuraavan kerran, kun rentoutat itsesi, voit yhä nopeammin vaipua yhä syvempään lepoon. Ja voit oppia aina halutessasi rauhoittamaan kehosi, koko olemuksesi keskittymällä uloshengitykseen. Hetken kuluttua herätän sinut laskemalla luvut 5 alaspäin yhteen. Tunnet itsesi levänneeksi ja vähä vähältä yhä virkeämmäksi. Kaikki mihin ryhdyt tuntuu kiinnostavalta ja innostavalta. Nyt lasken luvut 5 alaspäin yhteen. Jokaisella numerolla tunnet itsesi virkeämmäksi ja luvulla 1 olet täysin hereillä. Kaikki mihin ryhdyt tuntuu kiinnostavalta ja innostavalta. Olet täynnä tarmoa ja elinvoimaa. 5. Alat vähitellen palata arkitajuntaan. 4. Ympäristö palaa täysin tietoisuuteesi. Tiedostat äänet. Tiedostat ajan ja paikan. 3. Kaikki elintoimintosi palautuvat täysin ennalleen. Alat virkistyä. 2. Seuraavalla numerolla tunnet itsesi levänneeksi. Olet täysin hereillä, täynnä tarmoa ja elinvoimaa. 1. Voit nyt omaan tahtiin herätä ja antaa kehon virkistyä. Voit liikutella sormia ja varpaita. Kun tunnet olevasi valmis,
voit nousta ja ryhtyä edessä oleviin askareisiin. Harjoitus on päättynyt.